Heikki Häätönen, kentän kunkku tänään. Miltä maistuu nyt 2 pistettä ja sarjapaikka on varmistunut? No ihan huikeelta. Kyllä niin kuin oltiin semmoinen joukkue, että tämä koko viikonloppu, kun ollaan eilen Vaasassa ja yhdessä vietetty bussissa ja hotellissa aikaa. Ja ihan huikea viikonloppu ja semmoinen joukkue, mikä niin kuin ansaitsi todellakin nämä pisteet molemmista päivistä. Että tosi ihan mahtava fiilis. Teillä oli erittäin onnistunut reissu nyt Pohjanmaalle ja nyt viimeinen kierros, sitten saatte nauttia vaan Salbaa vastaan ja ratkoa tämä suoran nousi. Ja lähdettekö voittamaan se viimeinen peli? Siis totta kai lähdetään kotona. Kotona ollaan pelattu tosi huonosti tällä kaudella, että meillä on joku 2 voittoa siellä ja kuitenkin on tupa täynnä siellä peleissä, että kyllä ansaitsee kotiyleisökin niin kuin voittomatsin siihen viimeiseen. Ja paineettomana päästään pelaamaan, niin varmaan on hyvä fiilis ja voitto tulee siitä. Heikki, sulla on monta kautta Suomen liigassa pelannut ja tulit tähän kauteen nyt sitten divariin. Minkälaista tasoa divari on sun mielestä nyt, kun on kerrosta vai jäljessä enää? No siis ensinnäkin tosi hienoa, että todella tasainen sarja, että jää viimeiselle kierrokselle vielä nousijat ja putoojat siihen ratkottavaksi. Että se on tosi hieno juttu, että on tosi tasainen sarja ja tietysti vauhdissa ja tilaa on vähän enemmän ja ehkä pelinopeus vähän niin kuin matalampi kuin liigassa, mutta siis tosi huikea sarja kyllä, että on niin tasainen, niin tosi hienoa viihdettä. No jos sä saat niin kuin vähän verrata tähän, kuka on se paras joukkue divarissa tänä vuonna sun mielestä? Saat ihan vapaasti sanoa, ei tarvitse katsoa sarjataulukkaa. No siis mä en oikein osaa tuohon sanoa, niin kuin, että kuka olisi se semmoinen, että ansaitsisi sen suoran nousu. On oikeasti tosi tasainen, niin kuin mekin näytettiin. Nyt me taistellaan sarjapaikasta ja voitettiin 2 kärkijengiä, jotka taistelee suorasta noususta. Että ei kyllä löydy semmoista niin kuin suoraa, niin kuin, mikä tulisi mieleen, että on ehdottomasti paras. Että kyllä mun täytyy sanoa, että meillä on tosi tiukkoja tappioita, mikä meillä on. Että ne kun me oltaisiin käännetty, niin me oltaisiin siellä ihan toisessa päässä taistelemassa tässä lopussa. Mutta ensi kaudella ihan varmasti nuori jengi ja näistä opitaan, niin ollaan siellä toisessa päässä taistelemassa. Siitä mä oon ihan pommin varma. Paljon kiitoksia Heikki ja nähdään sitten varmasti ensi kaudella sinäkin täällä Tähtihallissa. Kyllä, ilman muuta. Yes, kiitos.